kiistelyt sosiaaliturvan leikkaukset ovat edenneet eduskunnan täysistunnon käsiteltäväksi. Iso riitahan siitä on syntynyt. Opposition mukaan hallitus romuttaa näillä leikkauksillaan suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan. Hallitus puolestaan sanoo, että tavoitteena on pelastaa hyvinvointi. Itse en ainakaan tiedä, että mitä tästä kaikesta pitäisi ajatella. Siksi asiakysymyksen vieraana on sosiaali- ja terveysvaliokunnan varapuheenjohtaja Mia Laaja. Mia tervetuloa haastatteluun. Kiitos kutsusta. Saitte valiokunnassa nyt maanantaina valmiiksi nämä mietinnöt sosiaaliturvan leikkauksista ja on mukaan valmistelussa ei otettu riittävästi huomiota näiden leikkausten vaikutuksista ja hallitusta jopa syytetty vaikutusten piilottelusta. Nämä on aika kovia syytöksiä, niin miten vastaat näihin väitteisiin? Kyllä täytyy ihmetellä näitä syytöksiä, mitä hallitusta kohtaan on tässä kohtaa käyty. Eli, eli lakiluonnoksethan on ensin ollut luonnoslausuntokierroksella ja sieltä ä, on saatu palautetta, tehty muutoksia niihin. Ja tässä on tehty kattava vaikutusten, yhteisvaikutusten arviointi lokakuussa ä, sosiaali- ja terveysministeriö ja valtiovarainministeriön yhteistyönä. Ja se on kaikkia luettavissa myöskin nettisivuilla. Että se herää myös kysymys, että onko näitä ylipäätänsä luettu näitä materiaaleja. Ja vielä valiokunnassa meillä on ollut Siis kymmeniä ellei satoja asiantuntijoita kuultavana näistä esityksistä, niin kyllä nämä hyvin, hyvin laajat, että poikkeuksellisenkin laajat nämä vaikutusarviot näissä lakiesityksissä on ollut. Mutta sanon samalla kyllä, että totta kai on niin, että kun on paljon etuisuuksiin liittyviä esityksiä, niin, niin totta kai siellä voi olla jotain sellaisia yhteisvaikutuksia, mitä ei ole noussut esille ja sen takia niitä onkin tärkeää seurata ja tähän valiokunta nimenomaan kiinnittikin huomiota. No, valiokunnan puheenjohtaja Kristan Kiuron mukaan nämä sosiaaliturvaleikkaukset on kohtuuttomia ja hän sanoi yle, Ylellä, että uhkaavat jopa kansalaisten perusoikeuksia niin, ja opposition mukaan Pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta on romuttumassa, niin näinkö tässä nyt sitten käy? Kyllä meillä jokaisesta pidetään huolta. Edelleenkin Suomessa on hyvä, erittäin hyvä sosiaaliturvan taso. Ja kaikessa haavoittuvammassa asemassa olevista, niin heihin hän ei kohdistu leikkauksia. Meillä on aina olemassa viimesijainen toimeentuloturva, joka, joka on siellä. Ja meillä on myös indeksileikkausten osalta jäädytetty niitä viime, aika, viimesijaisia tukea, esimerkiksi toimeentulotuki ja siellä on erilaiset veteraani, joihin ei kohdistu indeksileikkauksia. No, esimerkiksi asumistuen piiriin jäävien kohdalla, niin tämä uudistushan tai nämä vähentää tukea keskimäärin 60 110 euroa kuukaudessa. Että sehän on kuitenkin iso summa pieni tuloselle, niin ymmärrätkö kuitenkin tämän huolen, kun ihmisillä on niin kuin huolta toimeentulosta ja näin. Ymmärrän toki huolen siitä, ja jos etuja ollaan leikkaamassa, niin totta kai se huolettaa. Mutta haluan myös tuoda esille, että nythän asumistukea ei olla niin poistamassa kokonaan, Toki siellä on ne omistusasujat, joita on 4 prosenttia kaikista asumistuen saajilta, niin heiltähän se poistuu ja sinnekin on porrastettu pitkä siirtymäaika ja pidennetty sitä vielä pidemmäksi valiokunnassa, mutta kyllä se kokonaisuudessaan, jos ajatellaan keskiarvoa, niin ne leikkaukset on tietenkin vaihtelee siitä, minkälainen tilanne on. Ja meidän pitää huomioida, kun näiden Tämän asumistuenkin muutoksen tavoitteena on se, että me saadaan lisää työntekijöitä, lisää työllisyyttä, ihmiset siirtyy koko päivä töihin ja saavat sillä tavalla nostettua mm. omaa elintasoaan, niin sitä kautta pystyy itse enemmän sitä rahoittamaan. Sehän tässä on tavoite. Mm. Ja jos ajatellaan, että pelkkää leikkausta, niin sitähän se ei ole, koska mm. kyllähän tavoite on lisätä työllisyyttä ja sitä kautta myöskin vähentää asumistuen saajia. Mm. Et meillä asumistuen saajien määrä on kasvanut vuosi vuodelta, että yli, 10, tässä reilun kymmenen vuoden sisällä meillä on kasvanut asumismenot niin, että meillä on puolitoista miljardia tällä hetkellä asumismenot Suomessa. Mm. Ja jos tässä on vielä mahdollisuus sanoa näitä keskimääräisiä ää, niin kuin maksi, tai maksimitukia, mitä siellä on laitettu sitten kattohintoja, jos meillä on yhden hengen taloudessa noin 500 euroa, kahden hengen noin 700 mm. ja neljän hengenkin yli 1000 euroa se, mitä voi saada kuitenkin maksimissaan, niin minusta se on varsin hyvä taso edelleenkin. Mutta väistämättä nämä leikkauksethan kohdistuu ikään kuin samoihin ryhmiin ja valiokuntakin kiinnitti mietinnössään huomiota, että nämä asumistuen muutokset kohdistuu jo valmiiksi pienituloisiin perheisiin. Ja kyllähän tämä lisää lapsiperheköyhyyttä ja, ja muutokset taisi olla 167 000 lapseen. Niin oppositiosta on tietenkin väitetty, että tämä on tämmöistä kylmää kyytiä lapsiperheillä ja tälleen. Mutta jotenkin, miltä se tuntuu päättäjänä tehdä tämmöisiä päätöksiä, jotka kumminkin vaikuttaa ihan lapsiperheisiin tai että lisää lapsiperheköyhyyttä? No, Nyt kun näitä lakiesityksiä ennen eduskuntaa valmistelmista niin, tai tuomista, niin huomioitiin nämä lapset ja, ja ajateltiin juurikin näin, että sieltä tulee niin kuin liikaa lapsivaikutuksia. Ja sen takia on tehty muita toimenpiteitä esimerkiksi asumistuen osalta, että huomioidaan lapsiperheet siellä paremmin näillä kertoimilla. ja, ja Sitten on tehty näitä lapsilisäkorotuksia, jotka eivät suoranaisesti aina osu ihan samoille perheille, mutta kyllä siellä paljon osuu myöskin niille, perheille, mihin kohdistuu myöskin etuisuuksien leikkauksia, koska nämä lapsiliissään kohdennukset on katsottu niille lapsiperheille, joissa on no, myös tutkimusten mukaan eniten kuluja lapsista, niin kyllä se on yritetty siellä huomioida, mutta totta kai myöskin niitä on tarpeen seurata että, että tuota, lapsen etu toteutuu. Ja tämä on myöskin lakiesityksissä huomioitu, että se lapsen etu toteutuisi ja myös esimerkiksi lapsen asuinympäristö, kouluympäristö, sosiaaliset suhteet, vuoroasuminen, tämän tyyppiset asiat, siellä on mainittu, mitkä voidaan siellä ottaa huomioon. Mm. No, miten tämä seurataan sitten käytännössä? Mitä, mitä se tarkoittaa, miten sitä toteutetaan? No väistämättä, kun nyt meillä on lausumat hyvin monissa näissä esityksissä, että seurataan ja, ja se, kun ne vie, viedään tuolla istunnossa vielä läpi ja eduskunta antaa niihin, että halutaan, että niitä seurataan. Sehän on kuitenkin, tämä eduskunta on eduskunta Suomen ylin päättävä elin, niin kyllä se antaa signaali siitä, että näitä täytyy seurata ja siinä Kyllä ministeriöllä siinä on vastuu seurata myös tämän lain vaikutuksia, miten se käytännössä sitten tulee toimimaan ja tarttumaan tarvittaessa toimenpiteisiin, mikäli nähdään, että siellä on jotain esimerkiksi ryhmiä, jotka, jotka tuota, jäisivät väliputoiksi. Ja meillähän on tulossa hallitusohjelman mukaan esimerkiksi toimeentulotuen kokonaisuudistus tällä hallituskaudella, niin siinäkin yhteydessä väistämättä näihin asioihin tullaan palaamaan. Kyllä. Mutta jos vielä viel pitää vääntää niinku rautalangasta, niin mikä on hallituksen tavoitteena, näin, kun tehdään näitä sosiaaliturvaleikkauksia? No, tavoitteenahan on se, että me pystytään turvaamaan meidän hyvinvointipalvelut myös jatkossa ja pitämään huolta meidän kaikista ihmisistä, ja erityisesti niistä, jotka eivät pysty itse vastaamaan omasta toimeentulostaan. Lähtökohta on se, että työkykyiset tekevät töitä tai opiskelevat lapset ja nuoret opiskelevat tietenkin ja sitten siirtyy työ, koulutuksen kautta työelämään. Mutta kyllä me tarvitaan vahvistusta tälle meidän perustaloudellemme. Meillä on tällä hetkellä pohjoismaiset hyvinvointipalvelut, mistä halutaan pitää kiinni, mutta meidän talouspohja ei ole kunnossa ja me emme pysty pitämään niistä kiinni, ellei me saada sitä talouspohjaa vahvistettua. Sosiaali- ja terveysvaliokunta on, voisin väittää, että ehkäpä yksi eduskunnan tärkeimmistä valiokunnista. Ja tällä vaalikaudella on ainakin vielä tulossa aikuiskoulutustuen lakkauttaminen. Tämä mainitsemasi sote ja hyvinvointialueiden raho rahoistakin päätetään. Niin on isoja asioita, joihin menee valtaosa valtion budjetistakin. Mutta nyt valiokunnan ilmapiiri on kuvattu jopa tulehtuneeksi. Niin mitä siellä on oikein nyt tapahtunut? No, sanotaanko näin, että nämä, nämä, esitykset ovat tietenkin isoja kokonaisuuksia ja niistä on poliittinen erimielisyys totta kai. Sen, meillä on vaalit käyty ja tämä on se hallitus nyt tällä hetkellä, joka vie esityksiä. Sellaisia esityksiä, mikä tällä hallituskokoonpanolla on hallitusohjelmassa päätetty. Edellisellä kaudella tehtiin hyvin vasemmistolaista politiikkaa ja nyt tehdään sitten sellaista politiikkaa, että saadaan Suomi kasvuun ja pystytään turvaamaan myös tulevaisuudessa meidän lapsille ja nuorille hyvinvointipalvelut, että kaikilla on mahdollisuus edetä ja tasavertaiset lähtökohdat. Äh, mut kyllä, tämä on niinku tämmönen, äh, ideologinen ero siinä ajatuksessa ja se niinku näyttäytyy siellä työ, työssä myöskin. Mut meillähän on eduskunnassa toi, mallit millä tavalla työtavat millä tavalla voidaan oppositiossa toimia, jättää vastalauseita, tehdä hylkäysesityksiä, jättää eriäviä. No on niitä ihan normaalia. Äh, työkaluja, mitä oppositiolla on käytössä ja toki se myös, että nostetaan julkisuuteen keskustelua, keskustellaan asiasta ja sekin on tietenkin ihan tarpeen, että isoista asioista keskustellaan julkisuudessa. Kyllä. No tärkeä vali, valiokunta ja isoja asioita tulossa, tulo, niin no, pyydän vielä tähän ihan loppuun varapuheenjohtajan arviota, että kuinka tota, raskas tästä loppuvaalikaudesta on tulossa, jos nyt ollaan jo näin tiukalla siellä valiokunnassa. No mä toivon itse ja oikeastaan se on välttämätöntäkin, että valiokunnan työskentelytapaan tulee muutos. Meillä on paljon isoja esityksiä vietävänä eteenpäin ja meillä on kolme vuotta vielä yhteistä aikaa, niin jokaisen, joka on valiokunnassa, niin pitää kuitenkin pystyä tekemään sieltä, siellä työtään rauhassa. Ja, ja jo, jokaisen työhyvinvointi on myös meidän kaikkien vastuulla, niin virkamiesten kuin, kuin poliittisten päättäjien. Et siihen on kyllä välttämätöntä saada muutos siihen työskentelytapaan ja siihen, että asiat etenee johdonmukaisesti huolimatta siitä, vaikka asioista ollaan eri mieltä, niin viedään asioita eteenpäin ja tehdään rakentavaa yhteistyötä, huomioiden tietenkin meidän erilaiset ideologiset lähtökohdat siinä. Mia Laiho, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.